Yksi elämän parhaista puolista on mahdollisuus tutustua uusiin maailmankolkkiin, jotka ovat erilaisia kuin omamme. Matkustaa kohti tuntematonta, tutustua uusiin kulttuureihin ja seikkailla luonnossa, jollaista emme ole ennen nähneet. Samalla luomme muistoja, joita ajattelemme lämmöllä vielä kauan sen jälkeen, kun aurinko on laskenut ja olemme jättäneet eksoottiset maisemat taaksemme. Kaipaamme juuri tällaisia seikkailuja ja ikimuistoisia kokemuksia. Mutta matkan suunnittelu voi kuitenkin tuntua ylivoimaiselta tehtävältä. Onnistunut matka koostuu monista palasista, joiden on sovittava yhteen. Elämyksiä ja nähtävyyksiä on paljon, emmekä haluaisi jättää mitään tärkeää kokematta. Mutta miten voimme parhaiten tutustua paikkaan, joka on meille vielä tuntematon? Miten voimme nähdä sen tavat, perinteet ja nähtävyydet paikallisten silmin? Matkalaisena. Toisin kuin turisti, joka kaipaa lomaltaan vain aurinkoa ja loikoilua uima-altaalla. Me Tour Compassilla järjestämme matkoja, jotka muistat koko loppuelämäsi, mutta jotka on helppo varata hetkessä. Costa Rican vehreistä sademetsistä Serengetin äärettömille ruohotasangoille. Me tarjoamme elämyksiä, jotka painuvat ikuisesti mieleesi. Olemme aina tavoitettavissa, joten voit matkustaa maailmalla levollisin mielin. Suunnittelemme matkan jokaisen yksityiskohdan yhteistyössä paikallisten yhteistyökumppaneiden kanssa. Sinun tarvitsee siis vain keskittyä nauttimaan ihmeellisestä seikkailusta. Tour Compass. Turistista matkalaiseksi.